kyllä se ensimmäinen kerta oli varmasti sen sillä lailla yllätys, että ne niinkin helposti pystyy olemaan pitkät ajat ilmassa. Normaalisti tuommoinen purjelento tapahtuma on monen tunnin pätkä. Ennen kauden alkua korjataan koneessa edellisen kauden aikana tulleita pieniä koloja ja siinä on aika paljon sulta pientä mukavaa korjausta ja miksausta. Aikoinaan purjehtimissa jo hyödynsi paljon Mirkan tuotteessa ja ensimmäiset niistä oli vesijohtopaperit ja sitä myötä sitten on Hissuksen karttanut kokemusta Mirkan eri tuotteista, oli ne sitten jomavahoja, tahnoja, koneita, niin niillä on helppo saa hyvä tulos. Nykyaikaisessa purjekoneessa yksi tärkein asia, että se on todella hyvä tuo pinnan laatu. Silloin tämä ilma, joka virtaa siiven ja rungon ympäri, niin menee laminaarisesti mahdollisimman pitkään siinä. Se on kovin tärkeä. Joskus on sanonut sen, että purjelemisessä tulee voittaneeksi aina itsensä ja pystyy nauttimaan siitä, kun tuolla ilmassa pysyy ilman moottoria. Pystyy hyödyntämään luonnon ilmiöitä ja nauttimaan hienosta maisemista. Ja viime lennolla esimerkiksi kotkien kanssa kun lentiin, niin kyllä sitä ei voi olla muuta kuin iloinen.